kaikille YouTuben käyttäjille. Mä oon Mr. Rami 12 ja tänään pelataankin Pärinä Craftissä Master Mokari PvPn kanssa. Sanoppa hei! Moi. Joo, ja mihin peliin mennään? Mennäänkö tonne Prisoniin? Survivaaliin ei sinne pääse. Sulla siis ei ne saada. Mennään tänne Prisoniin. Joo, koska mulla on hieno pikki nykyään. Mä en ei tiedä, mennä että... se on tylsää, ei mennä sinne. Matäkki. Ei mennä Lakivarsiin. Oota. Mä oon jo täällä, niin mä äkkiä katon, että missä... Lakivarseen. Mitä tässä pitää tehdä? Mä oon tulossa sinne, niin ootako ihan... Mitä Lakivarseessa pitää tehdä? Se on tavallinen Lakivars, mutta siellä on pesusieniä, ja ne pesusienet on lakiblokkeja. No miksi ei tässä ole normaaleja lakiblokkeja? Niin? Ei vaan, kun varmaan kaikki ei halua niitä, niistä voi tulla ihan mitä vaan. Siitä voi tulla sellainen... portaalille. Oikein puolimmaiselle portaalille. Varsiin kyllä, tämä on jo siellä. No mäkin on täällä. Niin siellä on se yksi portaali. Mun mielestä täällä ei tuu oikein puolimmaiseen. Okei, sinne. Noniin. Nyt, joo, mä lagittaako sulla enää? Lagaa tää vähän se. No, mulla varmaan kun tää lataa tää paikkaa. Vielä. Joo, noniin. Noniin. Oota. Hypätään jo. Nyt! Päästiinkö me samaan? Jee, pesusieniä. Lakiin. Mikä lootus? Hei, me ollaan tiimi! Oi, nyt on kyllä paras tiimiplayer, mikä tulee olemaan. Tuo oli ihan tuurilla varmaan tuli. Niin. Opa sä sieltä sun puolelta, kato ne ihan rauhassa. Right-klikillä vai lyöks mä niitä? Sun pitää lyödä ne tuhota niinku blokki. Ei jumala, tää oli hyvä tuuri. Näin oli. Dragon. Mikä tää on? No niitä kittejä, jota saa, jos sä... Ai, mä otin damagea tosta. Mitä?! Mä hyppäsin ihan sairaan pitkälle. Korkealle. Kuolitko sä? Joo! Se oli se, johon mäkin on kerran kuullut. No, mä voitan tän sun puolessa. Älä pelaa. Tapa itses. Tää oli ihan perse. Oota, mä otan täältä nää kamat, että kukaan ei saa niitä. Mä vaan, hui saatana! Mä kerran kuolin. No voi vitsi, mä sain deata sedän kävelykeppi, jos on raskas kakkonen. Ei. Mä hyppään alas. Hehe. Kumitikku saatana. Onko sulla langeri tai langellinen? Okei. Niin sitten. Tää on ollut varmaan tosi pitkään jo päällä ja tässä ei oo akku edes loppu. Tässä ei oo varmaan kerta aika vaihtuu akkua. Tai tuo patteria. Noniin. Hyppätään. Oota, mulla ei oo ladannut. Mä en näe yhtään missä se portaali on. Siinä edessä päin vaan. Hyppää vaan. Päästikö sama? Ei, mä oon miehen kanssa. Mokarimalla eri saarilla. Harmi. Niin. Hei, hypätään alas. Timanttikengät. Ei hypätä. Nyt mä haluan vetää tän. Hyvä tulla yhdellä... Mä koitan se tiimiä, mutta kun se hakkas mut alas. No vittu, tää saatana homo kans minutkin hakkas. Mennään vasempaan. Niin oikeelle. Oi. Mikä maa, kun mä lähden täältä. Tuo lähti aika hyvin, mutta mulla tuli aika epäonnen tuo chesti. Tai lakiblock. Niin hyppää jo! Okei. Ei, me ei olla samassa. Pokeball. Ollaanhan me samassa pelissä, mutta me ei olla samassa pallossa. Huijaa team. Täällä tulee mitään paskaa. Ei, mua rupes pyörittää. Se on se hyvä se pahoinvointi. Mullekin tuli just tää pahoinvointi. Miten mä tapan toi, jos mulla on nyrkkiä? Tuo! Kaikki vaan tappaa! Kaikki tietää, että sä oot YouTubettaja. Miksi? Mulla on vasta 36 tilaajaa. 36. Milloin tehdä seuraavan spesiaalin? En mä tiedä, mutta tulee peli saatana läski. Tänne näin. No, kun mulla lagaa niin paljon oikeesti. Mulla taas FPS on 4. Vaikka sulla on Optifine päällä. Niin. Nyt ei 3. 4.
Ehkä kun mulla... Hypätään. Joo. Ja nyt! No niin. Ai mä lasin! Oi, mulla on samassa! Mulla on samassa! Oh joo. Lootus. Varo tose... Kato takana! Oi. Nyt te taas vai. Oisko tää vikapeliä siten, Krovi? Ei. Miten vittu lampaita mä sain tosta? Mäkin sain... Mitä vittu giantti? Mene alas! Vittu giantti saatana. Tuli jättiläinen. Ai saatana. Joo, mä näin sen tossa äsken. Se olisi jo hunssulla. Mä taidan kuolla nyt. Miks? Lagaaks sulle? Ei vaan kuin... Mä rikon lagiblogi. Creepereitä! Ei creepereitä! Ei! Mä kuolin. Kuolin niille creepereille. Mä voitais. Kannusta mua. Joo. Sen tälle. Ai ette, mä oon tulessa! Vettä! Ai mulla vettä! Hyvä. Yes. Äkkiä vettä. Oli vettä. Niin onko tää se viimeinen tavalla, että sä pelaat sen ja sitten lopetetaan pelataan Krovi? Chestit täältä. Ota lakiblokin tosta. Ei, sitten tippu Enderpearlle. Voi vittu. Mä lopetan tän mun video äkkiä tähän. Elä vielä. No kun mä teen sen Krovi-videonkin se Mokari GT:lle ja sitten mä... Tee se tabaskohaaste. Ei mulla oo tabaskoa. No sitten heti kun sä saat, niin tee sen videon, laitan tubeeseen ja mä haluan nähdä. Joo, tee lusikallinen, kun mun pitää vetää sitä. Joo, tee lusikallinen. Mutta pakko myöntää, näytti aika heikolta suorituksella, että mä laitan paremmaksi. No. Mä koitan pelata jotain peliä. En tiedä vielä mitä. Pitää miettiä, että mitä peliä pelaan ja koitan olla juomatta mitään sen pelin aikana. Että... Maitoa. Se on oikeesti pahaa se. Ota normitabaskoa vaan. Tai jos haluat, niin voit ottaa pahempaakin tabaskoa. Joo. Kuolitko sä jo? Ei, kun mä oon täällä elos. 3 tyypin kaa mä oon elos. Joo, mä käyn äkkiä hoitamassa mun gläsärin. Mä taas kesken videon kaikkeen muut. Kun... Vittu mursu! Kuolitko sä? Joto yks mursu tappaa. Joo, lopetaanko nyt? Yks vielä tapaus. Lopetaanko nyt vai? Ei, kun pelataan yksi vielä. No kun mulla lagaa niin paljon, niin mä en oikein viitti. Mä laitan kuvauksen pois. Joo. Moikka vaan kaikille, että tällä video tällä